mulle tuli vaan mieleen, että mä oon väsynyt ja rovella polvet. Minä olin hiljaa, kun sä pidit kirjaa. Kesää eikä mitään tekemistä. Kaupunki nöyränä sylissä. Jostain syystä mulle tulee niinku värit. Jotenkin semmonen, että saattaa olla, että loppuillasta on jo pimeetä, semmonen niinku ihana semmonen jotenkin loppukesän valot ja värit ja semmonen lähes kotikaupungin niinku iso yleisö. Silloin viimeksi mä muistan, kun me oltiin Tiksissä, niin me lähdettiin suoraan sieltä jollekin toiselle keikalle. Sitten mä muistan, että se oli fantastinen keikka, hirveästi jengiä, kauhea meininki. Ja sitten se semmonen hassu fiilis, joka tulee siitä, että sit siitä niin kun menee bussiin ja siellä rupeaa laskea se adrenaliini ja sitten tulee vähän sellainen niin kuin infinite sadness. Mulla ainakin muuttuu ihan persoonallisuus, että silloin kun mä teen vaan biisejä, niin sit mä oon semmonen introvertimpi ja silloin kun mä esiinnyn johon keikoilla, niin sit mä oon semmonen wää. Ja tää samantyyppinen niin kun jako tulee sit myös tässä klubifestarijutussa, että klubeilla on kaikki ihmiset ostanut juuri mun keikalle niin kuin lipun, on sisätila, siellä voi tehdä mitä vaan, kun mä teen näin flups, niin kaikki silleen kohahtaa. Festareilla on sitten taas niin kuin sen oman yleisön lisäksi myös semmosia, jotka kävelee vaan siitä ohi ja katsoo, että no mikäs toi on. Ja siellä on sitten taas, mutta siellä pystyy tekemään tosi paljon isompia juttuja. Ja jotenkin erityisesti nyt tänä kesänä, kun ollaan tehty tätä Ystävät-kokoonpanoa, niin se on avannut mulle semmoisen uuden väylän siihen festaritekemiseen, että se ei olekaan niin kuin vaan se, että yrittää tuoda sen klubienergian sinne festarilavalle, vaan lähtee ihan niin kuin semmoisella uudella, enemmän semmoisella niin kuin esitystyyppisellä, ja se on, mä oon jotenkin aika innoissani siitä. Varmaan se olisi tähti, varsinkin meidän sillä meidän nyt toi setti alkaa ja musta se on ihan mahtava siinä. Puhutaan rock'n'roll-unelmasta ja ajan kulusta myös ja sitten siinä mä jotenkin aina ajattelen, että se meidän versio nykyään niin on hyvin sellainen niin kuin värikäs. Hei! Tikkurila-festivaalin yleisö. Muistakaa ensinnäkin, jos on lämmin, niin juoda elektrolyyttiä. Toiseksi sitten, jos joku crowdsurfaa millä tahansa esineellä teidän päiden päällä, niin muistakaa laittaa kaksi kättä ylös. Ei sille, että toisessa kädessä joku juoma ja toisessa puhelin, vaan kaksi kättä ylös.